Mä aloitin TP Seinäjoen legendaarissa pallokoulussa. Olisiko ollut 5-vuotiaana. Varmaan, no yksi semmoinen, en mä tiedä oliko se vaikea hetki, mutta semmoinen pettymys oli silloin, kun SIK kanssa noustiin liikaa ja sain sopimuksen sille kaudelle, mutta sitten erinäisten juttujen takia en sitten mahtunut kuitenkaan siihen liikaa pelaavaan porukkaan, tipuin siitä sitten ulos ja jouduin pelailemaan sitten reservien kanssa sen kauden, niin se oli semmoinen pettymys, että olis halunnut pelata. No se on se liigaan nousu ykköstä silloin Seinäjoella, että se oli tosi hieno vuosi kyllä. Ja no futiskentiltä Filip Laam on semmonen tyylikäs pelaaja ja hoitanut kentän ulkopuolellakin asiat aina hienosti. Sitä häntä arvostan kyllä kovasti. Unelma on KPV:n kanssa tällä kaudella nousta liikaa ja toivon mukaan sitten myös pelata siellä mukana. No mä käyn satunnaisesti tekemään noita fysioterapeutin hommia ja sitten muuten tyttöystävät tulevan vaimon kanssa ja kavereiden kanssa ja sitten musiikki on tärkeä juttu myös vapaa-ajan. No varmaan räjähtävyys ja nopeus ja semmoinen tietynlainen periksi antamattomuus. No yritän olla semmoinen lojaali kaveri ihmisille ja mä tykkään järjestää kaikenlaista, hoida WhatsApp-ryhmiä joukkoilla ja muuta tämmöistä, että se on jotenkin aina mun rooliksi tullut. No maali olisi kiva tehdä, että joka vuosi on ollut tavoitteena, mutta olisiko nyt 8 vuotta vai 7 vuotta mennyt ilman maalia virallisissa peleissä, että siinä olisi yksi semmoinen. Ja muuten ehkä tehoja vähän lisää, että jos se maali ja muutama syöttö lisää, niin siinä olisi. Kyllä mä ottaisin ton Myntihenkan pääpelitaidon, varsinkin puolustustilanteissa, että olisi kiva joskus voittaa tommonen 1-1 ilmataistelukin. Kiva on ollut täällä Kokkolassa nyt 3. vuosi lähtee ja hyvin on koko ajan mennyt hommat eteenpäin myös siellä katsomassa. Toivotaan, että lisää faneja ja katsojia tulee sinne kentän laidalle meitä kannustamaan ja tervetuloa.